Moi ja tervetuloa Cocktailmin pariin. No niin, ilo uutisia. Jotkut varmasti tietävätkin jo, että olen päässyt Hubertus Circle, Jägermeister Hubertus Circlen tämän vuoden stipendiohjelmaan. Tässä on tämmöinen kirjainen. Mä oon siis se Class of 2020. Ja mikä Hubertus Circle sitten on, tämmöinen Jägermeisterin yhteisö. Viedään sitten tämän yrttilikörin ilosanomaan myös muuallekin. Ja todellakin, tämä on nyt 3-kuukautinen, toki elämän pituinen. Ja sen kunniaksi tehdään nyt tälle ekalla viikolla niin Manifested Count Must. Nyt sattumaisin itse Negroni viikkokin. Tässä on Nils Bösen otanta tai versio tästä klassisesta Negronista. Ja tuutte sitten itse myöhemmin, mä teen tästä manifestista sitten tämän Old Fashionedin. Mä tein sen itse asiassa aikaisemmin, ennen kuin mä tiesin, että olinko mä tässä porukassa mukana, mutta siitä sitten myöhemmin. Mutta todellakin olen erittäin otettu, tämä oli hieno juttu henkilökohtaisesti minulle päästä tähän mukaan. Joten päräytetään nyt tämmönen kunnon saksalainen Negroni. Katsotaan vähän, mitä hän tulee. Mennään tälleen vähän käänteisessä järjestyksessä. Eli makea punaista vermuttia. Mä käytän nyt saksalaista Belsasarian punaista. Erittäin marjaisa, erittäin hyvä. Tai siis Berliinissä syntyneen, sitten ne on, tekee se jossain muualla. Täällä jossain lukee etelässä, jossain Münchenin alueella. Sitten saksalaista giniä. Käytän tätä Granit giniä Penningeriltä. Luomu sellaista. Ja sitten Jägeristä Manifest-versio, koska mulla ei ole normaalia Jägeriä ollenkaan, niin tehdään nyt tämmönen Manifested Countti. Viisikertainen maserointi, ja ekan kerran oli siinä vappuspesiaalissa korkattiin tämä. Plus tämän hämmennetty juoma, ja koristellaan vähän sitruunalla. Todellakin, yksi osaa kaikkia, lasisi koosta riippuen 2 tai 4. Me mennään nyt 3:lla. Ja vermuteissa aina, pistäkää kylmään, tämäkin on ollut jääkaapissa. Ja käyttäkää silleen noin kuukauden kuluessa abouttialla. 3 senttiä giniä. Ja 3 senttiä meidän Jägerin manifestia. Jos tän tekis normi Jägerillä, niin pelkkä Count Musti, niin toki silleen yrttisempi. Tässä on aika keponen malli. Sitten hämmennellään. Sanoisin, että tossa on ihan hyvä. Tää ei ole nyt ihan pakkaskylmä, vaan tämä on vaan hyvin viilennetty kuplasi. Ja siivilöidään. Lopuksi voidaan ottaa vähän shidrunaa. Twistaillaan eteerisiä öljyjä päällä. Ja siitä. 1 Manifested Count Must. Kiitoksia. Ja ei mitään, maistellaan sitten. Enhän minä olekaan tehnyt tämän kuin jo pari kertaa. On tämä vaan hyvää. Tosi hedelmäinen. Tosi hedelmäinen. Tämä on hyvä. Kaikki aromit siis hyvässä balanssissa. Tää on hyvä juo. Hei, kiitoksia teille.